400 tonnia ajettu 2021 vuoden taksimersu. Onko helmi kaikkien muiden autojen seassa vai onko tämä tuomio jo tälle autolle? Käydään kysymässä Joensuun parhaalta ammattilaiselta. Sulla on vissiin yli 30 vuoden kokemus näistä, niin mitä mieltä ylipäätään oot näiden nykymersiksin laadusta? Onhan ne ihan laadukkaita vieläkin. On nyt. Mikä nyt on ylipäätään suurin mittarilukema, mitä olet nähnyt Mersussa elämässä aikana? No eihän mittarilukemahan ei kasva, kun se miljoonassa pyörähtää ympäri, mutta sanotaan, että on tässä käynyt semmosia 1 400 000 ajettajia, jotka tiedän, että ollaan uudesta lähti huolta. Ja edelleen pelittää. Joo. Se ei ole vielä suurin, mutta sen mä tiedän ainakin varmasti, että se on. Pääseekö nyt nykypäivän dieselmersulla edelleen sitä miljoonaa vai onko se pelkkää unelmaa? Se on huollostakin ja ajotavasta. Kyllä jos se huoletaan ja ajetaan niin kuin järkipäässä, niin kyllä varmasti pääsee. Semmoinen huoltaja, joka tietää mitä pitää tehdä tietyssä kilometrissä. Miten sitten tuo Mersu, mikä me tähän tuotiin, mikä oli 2021 vuoden malli ja vähän alta 400 tonnia ajettu, niin minkä kuntoinen se ylipäätään oli? Ihan hyvä. Ei, siellä on normaalit, mitkä 400 tonnista menee ja siellä 200 ja 400 välillä. Ihan hyvin voisi ostaa vaikka. Joo. Tai kaikki autothan mulla on yli 400 000. Okay. Jos sulla olisi niinku vaihtoehto valita vaikka 10 vuotta vanha auto, vaikka 200 tonnia ajettu, tai sitten 4 vuotta vanha auto, joka on 400 tonnia ajettu, mutta se on paljon halvempi. Kumman sinä valitsit? Se riippuu siitä, että miten se on huolettu ja mihin käyttöön se tulee. Jos se tulee omaan käyttöön, niin kyllä mä sen enemmän ajetaan. Onko sitten nämä taksikäytössä olevat Mersut niin enemmän positiivinen asia, kun näitä huolletaan hyvin, vai onko se sitten huonompi asia, kun niillä ajetaan paljon? Kyllähän ne huoletaan yleensä silleen tiuhemmin, että kun ne pitää pysyä liikenteessä. Mulla on kaksi autoa, mitkä on vanhoja taksimersuja. Enemmän semmoisen ostan kuin jonkun semmoinen, millä on vähän ajettu ja seissyt tuolla pääasiassa ja huonolla hoidolla. Tuleeko mitkä suuret rempat yleensä 400 tonnin jälkeen vai tuleeko ne ennen 400 tonnia? Ennen 400 tonnia. Onko tullut sitten mitään tämmöisiä niinku heikkoja kohtia näissä uusimmissa Mersuissa verrattuna vanhoihin? Tietysti ne on muoviosat. Ei ole niin vahvoja näköjään. Jos sä oot miettinyt, miten me saadaan näin hyvää äänenlaatu meidän videoihin, niin meillä on käytössä tämmöiset DJI-mikit. Nää ostuu verkkokauppa.comista. Ja verkkokauppa.comilla tällä hetkellä on menossa tämmönen TikTok Viral Playback, eli tienaavalla näyttökertoja. Voit voittaa erinomaisia niin palkintoja ja tämmösiä. Niin me ollaan tässä mukana. Jos haluatte, jakakaa videota, tykäkkää, laittakaa kommenttia, niin tulee enemmän sisältöä.